Faija tuntuu edelleen kantavan mulle kaunaa. Tätä välillä sitä miettii, että millaista sitä elämä olisi, jos Paula olisi vielä täällä. Ihan uskomatonta, että sä oot täällä. Vieläkö sä pelkäät, että mä ratkeen juomaan? Se yritti kiristää äiti. Tuolla makuuhuoneessa ei tapahtunut mitään sellaista, mikä ei kestäisi päivän valoa. Mitä paskaa? Ei taas. Salatut elämät. Pihla ja Satu. Uusi kausi. Maanantaista perjantaihin 7:30, 24. kesäkuuta alkaen Maikkarilla ja MTV:ssä.